No niin. Nyt ollaan tultu tuolta elokuvateatterista ihan tuoreeltaan ja olemme juuri katsoneet elokuvan Furiosa, joka on siis vuoden 2024 ensi ilta elokuva. Ja nythän ollaan siis, mitä 22 päivää, me ollaan nyt ihan ennakkonäytöksessä katsottiin tää. Voi sanoa, että tää oli vähän semmonen niinku kesän aloitus ensi-iltoja, jotka oli niinku todella isoja ja odotettuja tapauksia maailmanlaajuisesti. Kyllä. Eli tämä elokuva jatkaa, tai siis se on prequeli tuolle Fury Roadille. Eli tässähän me, koska mitähän ei nykyään voi jättää kertomatta, niin meille on pakko näyttää nyt sitten, miten Furiosasta tulee Furiosa. Eli tämä muija, ketä näytteli Charlize Theron. Ja tässä sitä näyttelee sitten, kuvata näitä. Joku tosi outo. Se on outo nimi. Ja siis tätä täällä on muuten ensimmäinen leffa, missä siis semmoinen leffa, mä tiedän kyllä tämän muijan, mutta niinku, semmoinen niinku sen leffa, minkä mä oon ensimmäinen kokonaan nähnyt. Niin, niin. Että tämä niinku ei ole kyllä yleensä mikään action muija kyllä. Että tämä on yleensä, oliko se siinä kokkielokuvassa se vitu chef tai joku semmoinen. En mä sitä kattonut. Mutta en pikaisesti nyt juo, niin. Tämähän oli siis kertoisessa semmoista Furiosa-nimisestä tytöstä, joka kaapataan ja sitten hän karkaa sieltä ja sitten kuitenkin niinku joutuu rosvojen matkaan. Niin, siis se on tämmöinen Chris Hemsworthin johtama rosvojoukko, joka ottaa tämän vähän niin kuin hoteisiin se tämän Furiosa. Ja sitten ne menee tähän niin kuin tänne Citadeliin. Eli tässä siellä on niinku kolme jengiä, niin, jotka tappelee. Niin, siis tässä on ihan samoja niin kuin, tiedätkö, henkilöitä ja tapahtumia kuin mitä tuossa siis Fury Roadissa, eli ne, jotka tykkäsivät Fury Roadissa, tulevat olemaan tässä kuin kotona. Ja, okei, tässä on tämä Citadel, missä se asuu, se Immortanjoe, ja sitten on se luotifarmi, ja sitten bensakaupunki. Että tässä on vähän niin kuin tämmöinen taas westernin. Mutta ne tekee kuitenkin yhdessä kauppaa keskenään. Joo, ja sitten Furiosa sitten kasvaa sitten, siinä vuodet kuluvat ja kasvaa sitten isoksi tytöksi sitten, ja sitten se tulee semmoinen adjutantti siihen taistelurekkaan. Kyllä. Joo. Periaatteessa silloin tämä leffa alkaa sitten. Eli niin kun, siis ensimmäinen tunti on niin täysin bliitataapaa. Ihan vittu, siinä ensimmäisen tunnin aikana tuntuu, että oli enemmän keskustelua koko saatanan neljän elokuvan aikana siis yhteensä. Ei siinä ole niinku mitään vikaa, että olisi keskustelua, mutta ei ole kauhean niinku edes mielenkiintoista. Ei ollutkaan. Siis se on niinku niin kliseisiä, että okei, tämä on nähty. Niin. Tällainen homma on nähty niinku miljoona kertaa. Mutta niinku, jos olisi jotenkin voitu niinku se kompressoida se ensimmäinen tunti, niinku, sanotaan niinku 15 minuuttia vaikka. Niin olisi ollut ihan vito. Siis niinku, ihan vitusti parempi. Niinku. Siis tässä, vittu kun 2,5 tuntia on vähän liikaa kyllä niin kuin pituutta tälle elokuvalle, mutta kyllä sit kun se lähti. Ne rekkakohtaukset oli ihan, siis niin kuin ne pärjäs ihan millä tahansa Mad Maxin niin takaujokohtauksella. Oli kyllä ihan. Kyllä. Ja etenkin mä tykkäsin siitä, kun oli näitä mielikuvituksellisia niitä lentovekottimia sinne, missä ne käytti niin laskuvarjoja siinä näin, niin ne lähti roikkumaan mukaan. Niille kävi hassusti aina. Joo. Sitten mä tykkäsin siitä se luotifarmi. Sitähän ei nähdä ollenkaan siinä Fury Roadissa. Niin mä tykkäsin siitä, että se on semmoinen vähän niin kuin kaivos. Ja sitten siinä oli tosi hieno action-kohtaus oli siinä, missä tämä rekka menee sitä. Niin kuin sitä lähtee tekemään kierrokselle, että pääsee uudestaan ulos. Joo. Ei mitään vikaa action-kohtauksessa tällä. Ja okei, Chris Hemsworth, mikä on tässä vähän niin kuin pahis. Hän niin kuin revittää. Kyllä se revittää. Sinä näkisi, että niin kuin, nyt se on päässyt semmoiseen rooliin, missä hän on varmasti saanut myöskin vapauksia. Joo. Tuli vähän mieleen just niin kuin sinä puhuttiin kesken elokuvan. Tuli vähän mieleen toi Tom Hardy Bronson. Bronson, joo. Ja mulle tuli mieleen toi Brad Pittin hahmo Snatchista. Eli sille vähän niin korosti sitä. Niin. Oli tosi korostettu Australia-aksentti ja semmoinen. Joo, kyllä se jäi mieleen. Sanoitko sitä Walter Kokkiin, se oli se yksi äiti? Joo. Okei, mä en tunnistanut. En niin kuin vittu, sillä oli se otta laitettu. Joo. Lisäotta oli siihen laitettu. Joo, se on hauska äijä. Siis, sehän oli siinä, mikä se oli se sen äijä? Se, ei se leidissä. Niin, mutta niin kuin se, missä oli se, missä ne koulun opettaja. Mm. Se sarja, se HBO-juttu. Mutta kuitenkin. Joo, eli okei, nämä kaksi oikeastaan jäi mieleen. Sitten oli tämä
tämä Nathan Jones. Niin. Se ei jää ennen kuin vittuu se on iso äijä. Sillä on sama rooli, mitä sillä on purin rooli. Ihan täsmälleen sama rooli jo ja näin. Se on vähän semmoinen tollo. Mutta entäpä sitten tämä niinku, ehkä niinku, kuumin kysymys, että entäs tämä sitten, tää, kenen nimen meidät ei tässä muistuta tämä naisnäyttelijä, tää, joka näyttää nää Furiosa. Niin. Niin mitä hän sun mielestä tarjosi? Ihan ok, no, ei siis niinku... Ja siis niinku mun mielestä ihan, vaikka nyt, ei se nyt ehkä niinku fysiikaltaan ehkä niinku sellainen kauhean iso kokoinen, mutta ihan hyvin tuima katse, niinku se mikä tässä nyt ehkä on tärkeä. Siis kyllä se niinku... Sä tunnet sen vihan, niin kuin, että mikä häntä niin kuin ajaa tuossa. Joo, joo, se välittyy kyllä niin kuin katsomaan siis se, että niin kuin, mä uskon sen, että okei, se on niin kuin, täynnä vihaa tämä nainen. Se on vittu, se ei halua vittu revittu, repiä pallit irti, saatanan, Chris Hemsworth, vittu kusi mun paskana. Niin, siinä meni kyllä joo. Mut se oli kyllä jännä, kun siinä alkuhan oli silleen, että niillä oli semmoinen ihme paratiisi. Alue, mistä ne kävi hakemaan persikoita, sun mutsella oli vettä ja kaikkea. Sehän alkaa sillä, että niin siis, hevonen tapetaan tai jotain, niin, että se rosmoporukka. Mutta kato, sehän oli sitä... Lopussa ei enää menty sinne päinkään. Ei, ei mutta kato, kun sinähän oli se justiin, kato, kun sinä Fury Roadissa, nehän piti mennä sen aavikon läpi. Sinne ne oli menossa. Niin, okay. Et periaatteessa tämä vähän niin kuin avaa niin kuin myös okay. Tuon Fury Roadin tapahtumia sitten sillä lailla. Kyllä tämä siis ihan hyvä jatko-osa Fury Roadille. Niin. Kyllä tavallaan ollaan aika kaukana niin kuin näistä alkuperäisistä tunnelmista kyllä. Että... Ja niin kuin, jos multa kysyy, niin kyllä tämä nyt toisiksi heikoin on kuitenkin. Jää kolmosen niin. Taakse. Tai siis varmaan eteen. Niin. Tai siis kolmonen niin, varmasti kyllä on samaa mieltä. Kyllä tämä oli parempi kuin kolmonen. Niin. Joo, mutta esimerkiksi ykköselle tulee häviämään ja, niin. Ja sitten neloselle tulee häviää ja niin. Sitten... Tota, ei tietenkään kakkosella hän ei niin kuin millään, sillä ei pärjää mitään. Mutta sitten tässä oli yksi semmoinen toinenkin juttu, mikä mua niin kuin jäi hämäämään, oli se, että tässä oli yllättävän mielikuvituksettomat autot. No siis pois lukien tämä sotarekka. Se oli siis... hyvä ja sitten mä tykkäsin siitä kuusrenkaisesta Monsterin autosta, mikä... Niin. Mutta miksi vitossa ne piti tietokoneella tehdä, niin kun se kiipäsi satana kalliovuoren seinää pitkin ylös? Se oli niin tökerrosti tehty. Että... Kyllä tässä muutama green studio-kohtaus ja niin kun, muutama niin kun tämmönen CGI-kohtaus, kyllä ne pisti silmään sieltä. Ja varsinkin tuolla, kun isolta kantilta kattelee, niin kyllä se huomaa sinne. Ja vittu, jos en nyt ihan väärin nähnyt, se oli siinä kohtaa, kun se meni sinne niin kun niiden naisten sinne kammioon tai sinne, niin sitten mä olisin voinut vaikka vannua, että se yksi muija, mikä siellä taustalla käveli portaita alas, niin se on tehty tietokoneella. Se liike oli semmoinen, niin no. Miksi tässä... Huomasitko sä sen yhden kohtauksen, missä ne lähti karkuun kanssa se porukka sieltä ihme nilkuttamista, niin se oli kans nopeammin. Siinä oli joo. Mä kattelin, että onpas muuten tökäilyä. Joo, siinä oli ihan, ja varmaan ehkä niin kuin, vähän niin kuin sai kunnianosoituksena aikaisemmille Mad Maxille niin. On päätetty käyttää tämmöistä kikkaa. Nyt tehän tältä tekee. Suosittelen. Jos sä sitä Fury Roadista pidit ja haluat sen tarinaa haluat nähdä niin kuin miten se on saanut alkuunsa, niin kyllähän tämä nyt on. Eihän, kyllä, tämä kannattaa katsoa. Kyllä tämä Mad Max-elokuva on ja hyvä, ihan ok sellainen. Kuten mä sanoin, niin ei se ainakaan kakkoselle ja ykköselle, se ei nyt päälle. Jos mä rupean niin ajattelemaan niin lähiaikoinen toiminta-elokuvia, niin esimerkiksi Dune. Kyllä tämä on vitusti parempi. No. Tässä on niin henki. Jos mä vertaan vitu Mission Impossible tää saakelin, mikä saakelin, osa yksi. Rogue Nation. Tai siis tää nyt mikä edellinen missio. Ihan vitusti parempi. No, Indiana Jonesista nyt ei tarvitse mainita. Mä en edes halua nähdä sitä. Mainitakaan. Että niin kuin siinä mielessä tässä niin kuin kilpailussa tämä sijoittuu mielestäni aika hyvin. Mutta Mad Max-osissa se ei nyt tietenkään ole sitä kärkikastia. Mutta jos tähtiä annetaan, niin kyllä mä annan... Siis näin niin kuin, mä annan 3 tähtiä. Joo, no siis mä ajattelin, kyllä mä annan ihan... Okei, vittu, jos se tunti, eka tunti olisi vähän puristettu. No kun me oltiin jo kumpikin sillä, että ei vittu, tämä on vasta tunti mennyt. Niin... Mutta siltä varalta, niin. Mä en muista, sanoinko mä nyt siinä Dunessa, että okei, tämä oli elokuvateatterin kokemuksena niin kuin 4 tähtiä. Niin. Niin siltä varalta, jos mä sanoin, mä en nyt muista, niin mä annan tällekin kyllä 4 tähtiä. Okay. Mutta muuten ehkä, niin kuin, jos tämän kotona katsoo, niin no, ei kyllä mun yhtäkkiä tekisi uudestaan mieli katsoa niin, tätä, että... Niin kuin,
Mutta tuossa nyt taukoa täytyy pitää. Joo, eiköhän tämä nyt ole niin kuin meidän osalta Mad Max nytten käsitelty. Tässä on nyt tosiaan katsottu viisi Mad Max-elokuvaa niin kahden kyllä, päivän sisällä tyyliin. Kyllä mä mielestäni olemme Mad Max-kortemme kantanut keikoon. Joo. Kerro sinä, mitä sinä olit mieltä Fury Roadista, joo, jatko-osasta ja tästä. Niin. Niin kuin, laittakaa kommenttia alle, niin yes, me sitten vastataan. Niin. All right. Ei, kun me pistetään nyt pilliä pussiin, me nimittäin kello on kohta puoli yö tässä. Joo, on, niin, ja mua on pakko päästä nukkumaan. No niin. Hei, no niin, morjens. Morjens, nähdään pian. Joo, moro. Okay.